Tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan tässä ihan Linnanmäen vieressä, sillä nyt me ollaan menossa Lintsille. Meillä on tällainen pikku aamu Linnanmäkeily, mutta se riittää meille varmaan oikein hyvin, koska me oikeastaan rakastetaan vaan puuvuoristorataa ja maailmanpyörää. Kaikki muut on liian pelottavia. Ehkä se tulireki ja pikajuna. Ehkä salama. Katellaan. Mutta huono olo on. puuvuoristorata on must. Jep. Mutta ei siitä oikein tykkää maksaa sitä kertalippua, kun ne maksaa nyt sit sisäänpääsy 5 ja kertalippu 10. Mutta tää on nyt vähän tämmönen spessu-tapaus, niin nyt me päästään puuvuoristorataan ja syömään pehmistä, vaikka ei ihan paista aurinko täysillä. Ja kourakoneita. Yeah. Puolentoista kilometrin vuoristorata vai? Jee, nyt ollaan maailmanpyörässä. Tää menee kauhean kovaa. No vähän ehkä vauhdikkaasti menee, kieltämättä. Mehän oltiin siis just tuolla puuvuoristoradassa, niin kuin sanottiin, että sinne on pakko päästä ja oli kyllä hauska. Oltiin vikassa vaunussa, eli nähtiin, että se koko juna menee, ei ole koskaan aikaisemmin ollut sillain. Fiu! Aina mä teen näitä fiu-ääniä tänne videolle. Mä en tiedä, onko se kovin hyvä. Se mä editillä kuuntelen sillä ei mitään mä taas niinku jäpätä jotain fiuta. On kyllä maisems. Miten ois Karo sit seuraavaksi toi taiga? Ei pysty. Jos sä haluat, että mä oksennan ja kuolen ja en mä tiedä pissaan housuun kun pelottaa. No mut ei me olla vielä käyty syömässä mitään makeeta, niin ei nyt tuu sillai oksu helposti. Mä just ajattelin, että joku juoma vois olla kiva. Niin. Joku limukka. Pitäisikö hakea joku limukka ja käydä kokeilemaan sellaista jotain pallopeliä? Joo, heppapeliä voi mulla korvalle. Me käytiin kattoo niin heppapelissä. Eli se, missä heitetään niitä palloja sieltä alakautta ja sitten ne hepat juoksee siellä radalla. Ja siellä olisi karvalemmo. Eli mikä se on Highland Cow? Niin, joku semmonen ylämaankarja lehmä. Eli karvalemmo. Karvanen lehmä, eli karvalemmo. Ja sitten sellaisessa, se on kans yksi meidän lemppari. Sellainen, missä heitetään palloja eteenpäin ja on sellaisia neljöitä. Ja niihin neljöihin pitää osua. Siellä oli katuvara. Mutta linnukkaa tekisi mieleni. Ja pehmistä. Ja pehmistä. Ja Karvalemmulelu pelistä. Ehkä me mennään kokeilemaan. Ei käyty vielä kattoo niitä kourakoneita siellä pelihallissa, että mitä palkintoja siellä on. Että onko ihan oikeita pehmoja vai onko jotain depupehmoja. Tuossa edessä oli ne kaktukset, ne oli syöjä. Niin siinä pääportilla. Ja Hello Kitty. No se Hello Kitty oli siinä jätissä, ei sitä voi voittaa. Sellainen jättikourakone homma. Mut ehkä Stitchiin voi voittaa. Niin. Tai kaktuksen. Voi ja voi. Kaiken voi voittaa, jos on tarpeeksi massia. Niin.
Voisi tietysti netistä varmaan sit jo samalla hinnalla tilaa ihan sen pehmon. Sitten ei oo voittaja fiilis, kun ei oo voittanut. Jep, tuolla on toi viikinkilaiva. Toi on siis ensimmäinen laite, mihin mä oon mennyt. Joo. Me oltiin sillai, joskus kun mä olin skidi, niin mähän siis tykkäsin näistä ihme lasten lelulaitteista, niin kuin tossa on tollanen joku toi lohikäärme pyörii ja sitten ton vesitornin ympäri menee lasten junarataa, mikä muksupuksu se mahtaa olla. Mutta sit mä olin jo sen ikäinen, että mä halusin tietysti niinku rannekkeen. Mä olin sillä kyllä mä haluan mennä laitteisiin. Mä haluan rannekkeen. Sitten sä olit nössö. Sitten mä olin nössö ja mä en oikeesti mennyt mihinkään laitteisiin. Ja sitten äitillä meni hermo, että nyt sulle hommattiin kallis ranneke, että eikö nyt joku laite olisi sellainen. Ja sit mulla meni hermo ja mä olin sellainen, okei, mä menen viikinkilaivaan. Ja sit mä jo menin sinne jonoon. Äiti oli sillain, toi ei ehkä ole hyvä idea. Mä olin sillain, no ite kun sanoit, että pitää mennä laitteeseen, menen laitteeseen. Äiti juoksi äkkiä hakee kioskilta yksittäisen laitelipun ja tuli munkaan sinne viikinkilaivaan ja se oli kamalin laitekokemus varmaan mikä mulla on ollut. Siinä oli niin monta kertaa kun mä meinasin oksentaa. Ei siis niinku niin, kun se viikinkilaiva menee vaan tonne edes alas. Eihän se nyt varmaan oikeesti ole niin hurja, mutta kyllä vatsan pohjasta otti. Varsinkin ihmistä, joka ei ole niinku tottunut mihinkään laitteeseen. Eikä se ehkä niinku tälleen aikuisielläkään, niin ei se nyt kovin kiva laite oo. Mun ensimmäinen laite oli ehkä keinokaruselli, koska mä en saanut mennä huvipuistoon, kun mä olin lapsi. Mutta sitten mä sain mennä huvipuistoon sillä, että mä olin kuitenkin lapsi, mutta mä olin aika pitkä lapsi. Niin. Ja sitten äiti sanoi, että mä en saa mennä lastenlaitteisiin, eli mä en saanut mennä johonkin. Mä olisin halunnut mennä possuunaan. Mutta äiti sanoi, että sä et saa mennä possuunaan, koska sä oot pitkä. Ja sitten mä menin keinokaruselliin Tykkimäellä. Ja se oli ihan vitsin pelottavaa. Mä varmaan itkin sen koko jonotusajan ja mä varmaan itkin sen koko ajan, kun se laite oli käynnissä, kun mua pelotti niin paljon olla siellä kyydissä. Ja se ei ollut se keinokaruselli, mistä mä puhuin, mikä menee sinne ylös. Vaan se oli sellainen normaali keinokaruselli, mikä vaan vähän nousee ja sitten menee sillä vinoa. Joo. Mua pelotti niin paljon. Lintsille ei oo sellaista niinku ammunta vuoristorataa. Joo, täällä ei oo. Niin, täällä ei oo sellaista ammuntapeliä. Nyt me ollaan kolmen viime vuoden aikana käyty tosiaan Disneylandin Pariisissa ja Billundin Legolandissa. Ja niissä molemmissa on sellainen, että sä vaan istut vaunussa ja sitten se vaunu menee hiljalleen eteenpäin ja sitten siellä kaikkialla sivulla on hahmoja, targetteja, mihin sun pitää jollain laserpyssyllä. Mutta eikö se ninja-homma ollut tällä? Eikö niin ninja-homma oli? Ei ollut pyssyä. Disneys oli fyysinen pyssy. Niin, siinä se oli Buzz Lightyear. Niin. Siinä oli fyysinen pyssy, mutta sitten se ninja oli käsieleillä. Eli meidän piti Dakaro voi demonstroida pari. Eli se näytti kutakoikin täältä just. Että jos sen kuvaisi videolle, niin olisi kyllä varmaan sekin tietynlaista. Niin koska ne mun kaikki meni vaan alaviistoon ja sitten mua alkoi harmittaa. Ja sitten se mun tekeminen oli just tällaista, kun mä olin vaan silleen niin, mutta musta tuntuu, että sun tekeminen ei ollut tollasta, vaan se oli enemmänkin tällaista. Alaspäin. Niin, just. Niin kai ne nyt menee sit alaspäin, jos tekee niin. Mä haluan sanoa yhden jutun, mutta deleta video pois tätä varten. Ai jaa, miksi? Koska sun housuissa on reikä. Häh? Sun housuissa on reikä. Ei!
Kapipara. Mä en kuvannut sun voittohetkeä, koska en mä tiedä, onko sä voinut. Siis mitä just tapahtui? Me tultiin koirakoneelle ja istuttiin euro sisään ja mä painoin oikealle päin ensin ja se meni tonne ihan päätyyn. Mä niinku päästin sen jo ja se vaan meni. Ja sitten painoin vähän eteenpäin, koska me oltais kyllä otettu mieluummin tuolta My Melody, mutta sitten mä olin, että otetaan tää Kuromi sitten. Ja Sitten se tuli. Oli kyllä, piti kyllä hyvin koura nyt kiinni siitä. Ehkä me voidaan vielä kokeilla, kun tuolla on pizzan kanssa, niin voidaan sitten testaa. Mama. Se laskeutuu siinä vaiheessa, että pääset tästä irti. Hei, tästä näin. Se menee niinku liikaa nyt tonne. Se ei niinku kannattaisi siirtää lainkaan eteenpäin. Se oli täydellinen, mutta ei pitänyt kiinni. Nyt ollaan menossa Pehmikselle. Ja käteen jäi Kuromi ja Kapipara ja Pehmistä Massun täydeltä. Jep. Ja Puuvuoristorata oli 5/5 niin kuin aina. Mutta ei tässä nyt vielä kaikki. Me lähdetään tonne keskustaan, koska siellä on Koreafest. Oliko joku se sillä nimellä? Joku Korea-festivaali. Mutta tuolla noin Kansalaistorilla Oodin edessä on Korea-tapahtuma, Ja ainakin missä hyvää ruokaa. ainakin on niin kuin somen mukaan tarjolla hyvää ruokaa. Ja Miku eli tää Korea söpö pehmo tai Korea-Japani söpö ja pehmoleluja muun muassa myy. Niin on siellä jonkinlaisena yhteistyökumppanina. Niin Eikä yhteistyökumppani, vaan niillä on koju. Onko se vaan niinku koju? Mä oon Niin. ymmärtänyt, että niillä on isompi rooli siinä. En mä tiedä, Joo. ehkä on. Mennään kattoo ja toivottavasti saadaan corndogia ja ehkä toppokia. Joo.
nyt on tultu päivän menoista, eli sieltä Linziltä ja tuolta Korea-festiltä takas kotiin. Oli ihan superkiva päivä. Tuolla Korea-festillä itse asiassa oli aika paljon porukkaa ja siellä oli tosi hyvät ruokakojut kyllä. Ei siinä. Kaikki kojut oli tosi hyviä, mutta ehkä mä voisin uskoa, että niin kuin järjestäjätkin oli yllättyneitä siitä, miten paljon siellä oli porukkaa. Eli näille ruokakojuille, jotka siis oli sillain suhteellisen kotikutoisen olosia, eli kyllä siellä niin kuin ihan itse niitä ruokia tehtiin, mutta tietysti ihan kovin nopeasti sitä ruokaa ei välttämättä sieltä ulos tullut, ja jonot oli aika massiivisetkin paikkapaikoin, tai jos ei ollut niin kuin jono itsessään pitkä, niin sitten se, että kaikki oli hyvin niin kuin tiivisti, niin aiheutti sen, että ne jonot meni ihan sekaisin, eli oli vähän hankaluuksia löytää oikea jono oikealle kojulle, mutta tosiaan otettiin siellä corndogit, jotka oli muuten aivan älyttömän hyvät. Meillä oli ihan niin kuin perus corndogi ja sitten oli sellainen niin kuin peruna corndogi, missä oli perunan palasia kuutioina siinä päällä. Molemmat oli ihan 5/5. Ja sitten otettiin kulhollinen tteokbokki, mitä me ollaan tehty usein kotona itsekin, mutta oli ihan kiva nyt tällainen niin kuin, luultavasti ihan niin kuin autenttista tteokbokkia ostaa testiksi ja todettakoon, että kyllä se meidän tai Karon tekemä tteokbokki ihan hyvinkin lähellä sitä autenttisen makua on, eli tosi kiva päästä maistelemaan. Sekä kiva päästä katsoo tuollaista K-pop random play dancea, missä sitten aina sen musan mukaan saa jengi valita, että haluaako lähteä sinne hetkeksi mukaan tanssii sitä musan koreografiaa vai ei. Ja eipä siinä. Käytiin myös sitten kaupoilla ostaa meikäläiselle housut, koska sattumoisin housut aaroista olikin vähän hajonnut, mutta nyt ekaa kertaa tällaiset vähän leveälahkisemmat farkut tuli hommattua ja nyt sitten rokkaan varmaan tällaisia tämän kesän ja tuli tietysti ihan niinku perusfarkut hommattua myös, mutta nämä nyt pisti eka jalkaa ja nämä on oikein kivat ja mukavat. Mutta ei mulla tälle videolle sen enempää, niin kiitos kun katsoit videon ja jätä tykkäys, jos tykkäsit videosta ja laita kanava seurantaa, jos tällaiset vlogit kiinnostaa ja ei muuta kuin seuraavaa kesäiseen vlogiin. Moi moi!